Täällä oliko kivaa? Me mennään puskaan. Taikuri. Ja nyt tässä esityksessä me taiotaan leijona tuolta. Okei. Akradadabra, nyt tulee leijona. Ei! Mitä sä teet, leijona? Ei! Leijona! Ei! Leijona! Se on vähän ujo leijona. Anteeksi näyttelijätä edellä. Okei, nyt se aloittaa. Onko aloitettu? On. No niin, hei, olen Taikuri ja leijona! Aha, niin se on hups. Niin kuitenkin tänään me taidetaan leijona, joten akradadabrada ja sieltä tulee leijona. Okei, leijona, tee voltti. Ei leijona, tee voltti, tee voltti. Tee voltti, leijona. Tarpeeksi lähellä volttiin. Sit tee X-hyppyä. Leijona, nyt rauha, leijona. Okei. Leijona. Leijona. No niin, voit mennä takaisin. Okei, toivottavasti tykkäsitte esityksestä. Tänään menee jotain leijona. Leijona, vedä uivaa. En. Leijona, tee päkkäli. Leijona, syö mun käteen. Leijonalle riittää. Nyt leijona lähtee pois. Leijonalla meni hermot. Leijonalla ei enää kestä. Nyt leijona lähtee. Leijona.